Mitäs nämä on? Tämä on. Wow! Se räjähti. Se räjähti. Wow! Hi. Thanks. Mitä sitten tapahtuu? Jaa. Laittoi imun pois päältä. Ei. Ah. Mitäs täällä tapahtuu? Siinä on tällainen joku rakennelma. Rakennelma. Tai koneita. Pumppuja, mitä lie. Tässä vaiheessa tätä voisi sanoa jo niinku funny remakeiksi. Tämmössä on jo kaikkien sellaista, mitä ei ole ollut alkuperäisessä pelissä. Laisinkaan. Ai! Okei. Suihku. Suihku, joka antaa energiaa ja helppiä. Selä. En ymmärtänyt yhtään mitään, mutta selä. Sitä ei saa irti. Tää repii jostakin kaapeli. Mistäs mä kaapeliksi muutun? Ei kun jaa, tuo nousee nyt ylemmäs. Mä tosta nypetään irti vaan. Mä en tiedä yhtään mitä mä teen. Tämä taas nousee ylemmäs. Ja taas revitään piuhat irti ja... Jaahas. Tämäkin tarvitsee, tuolta tulee kaapeli. Tuolta pääsee varmaan sinne.
tähän on tehty tällaisia puzzle-elementtejä vähän. Ei ku... Hyppää ylös! Ei. Sinne. Okei. Okay. Se oksenti sieltä kaapelin. Okei. Okay. Tapahtuu jotakin pahaa. Au! Okei. Okay. Se oli sähköinen. Se kuolettava tuo pinta. Ehkä sinne ei oo asiaa. Ehkä mä ylikuormitan näitä vehkeitä täällä. Mä tähän sen kolmannen kaapelin revin. Jaa. Niitä ei saa irti. Okei. Ei. Siinä kuulee heti. Nyt jos mä tipun tuonne alas, mä en pääse sitten ylös. Ehkä tonne. Ei pääse. Vata alvoivra suppose duunauti. Maybe I need shoot this. Jep. Now it's safe to use this. Okay. Tuonne. Mikähän tämä kone on? Se ei kuulu sinne. Se meni, halusi mennä siihen. Milläs helvetellä mä ton saan tuolta? Ampuminen ei auta. Tuolta pääsee johonkin. Tuonne ylös pitää päästä. Tässä on tällaisia ongelmanratkonta-osuus tehty tähän näköjään. Sieltä se oksenti taas piuhan. Hello,
pitäis keksiä, millä helvetillä mä ton saan. Ei oo mitään minkä... Ei kun... Pääsen... Täältä. Pääsin sisään. Bleh. Oh, joku ei tykänny. Oh, lähti koko aita. Alas sieltä! Okei. Okay. He's dead. Okei. Okay. What is the next step? Chulangang. Ching chang gang gang. There go lang lang lang. Ling long. Katsotaan mihinkä tämä reikä menee. Se oli siellä. Täältä jostakin löytyy vissiin sellainen mosautettava. Noin. Tiedä mitä tämä tekee. I need probably go down this hole. Okay. How to hell I get out of here? Maybe shoot that pipe? Yep. Päivää. Oikeaan suuntaan mennä. Latausruutu. Okei. Okay. Kiteris enemies.
Okei, what the hell is that machine? Okei. Okay. Oh god! Where those came from? Oh! It drops. Somewhere those barrels. And I need... Okay. Vasta virtaan. Sounds promising. Looks promising, I mean. Okay, what the hell? Oh, these are the weapons. Living weapons. Okay, there. Kalang. Okay. Whee! Oh no. Probably there. Okay, need fine to slow that thing. There's elevator. Can I break this? No. Wait a minute. Oh, okay, I just leave it there. Help! I'm stuck here now. Oh. Can I really? Okay, I can. Okay. Okay.
Okay, this is my elevator. Okay, now this moves. Okay. Then you're down here and there's the cable. So I'm overloading these machines. What now? That is certain death. Where we go now? Probably somewhere here. Those platforms give you. Is there some place to shoot like before? Maybe I need to go down it there. Whee! Not here. Or not, is it? No. Oh, there is the thing. What the hell? I was standing in the platform and okay. God damn it. I think I need to drop down there. Yep. Okay. What now? Okay, that does nothing. Ah! There! There I need to go. Whee!
siinä on joku force fieldi. Ai siellä tulee tynnyreitä. Pitääkö mun... Ei tietoa. Vissiin ylös täältä jostain. Ehkä. Ei pääse. Tuolta mä tulin. Onko täällä joku aukko, toinen aukko täällä seinässä? Ei ole. Ei, kun mun pitää ottaa sitä tynnyriä tuoda tänne. Napata tuosta tynnyri. Jep. Whee! Oh, I'm inside the pipe now. Hi. Uh-oh. Vaan. Mentiin putkeja pitkin. Sinne ei ole kulkemista. Okei. Laaseria pitää varoa. Sieltä ei pääse. Here. Destroy that one. Okay. Somebody is very mad. Oh no. Papa, are you there? Get rid of that. Please. Asetta, kun rupeaa loppumaan patit sivusta. Okei. Nyt ei voi tuosta kyllä mennä tänne. Wow, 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 wow. Ei, kun täältä mä tulin äsken. Oh, tuolta. Taas pääsee ylemmäs. Seems Vappa is not around, so...
Done. Oh, no, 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 no. No. No, paska. Okay. Pääsee tästä. Rauhoittuuhan kaveri. Vähän ampuu. Se oli laatikko.
Sinne tuli laatikko. Onpas oikamoisia loikkioita nämä kaverit. Paikka! Ei osu naamaa. Nyt osui. Niin, tuolla oli se supliboksi. Tähän suuntaan sitten jo hypätään tuonne putkeen. Wow! Aha. Ei täällä saa niinku loputtomat panokset tähän aseeseen näistä pistalleista. Ei lupaa hyvää. Okei, käydäänpäs täällä. Pääsinkö mä vielä takasin? Ei täällä päästä. Noin paskaa. No, vain 43 helttiä. Pidän manuaalisave tohon. Koska jätemylly, mikä lie. Kierrätyskeskus. Okei. Okay. Tähän tässä pitää tehdä. Ketä pitää ampua?
Tähän helvettiä. Jaa. Tänne ja... Mikäs se ääni oli? Sinne vain hyppää nuo pöntöt noihin reikiin. Hi! Don't mind me! Oh, these are great. These explode. Okei, täältä saa heiltä takaisin. Tämä on ihan mielenkiintoinen kenttädesign. Tulee mieleen vähän niinku nuo monet 2000-luvun alun pelit. Tällaisia ei enää tuu tänä päivänä. This goes. Oh, it's like return point. If I fall. Hi. What are you doing? Pitää väistää lasereita. Sitten pitää hypätä. Oh. Okei. Returns me where I came from. God damn it. Yeah.
God damn it! That goddamn long jump triggers when I just try to jump forward, not like that. Jatkuu. Ouch! Ouch! Liiskaannuin elävältä. Ups. Ärsyttävät. Ei kun mitä vittua. Load. Joo. Krutz. Ei jäänyt paljon jäljelle viimeistä. Ei onnistu. Noin, noin. Major factura detected. Tänne siis. Pitää mennä tuonne päälle. Mä oon sit tänne. Tämä on aika ovela. Ovelasti keksitty. Bones. Joo, tässä on kyllä kaiken näköistä. Huono forcefi eku ja yeah. Okei, okay. Aivan sama. Kalanka. Kalanka! Eikö siellä mukaan ollut autosavea? Oli. Onko tästä mahdollista mennä? Nope. Need to go down. And no.
Väärä tallennus. Wow! Siinä on mun hissi. Varmaan tää on oven päällä. Mhm. Se tulee tuollainen force fieldi. Pitääkö mun mennä sinne? This is not good. Nyt tapahtuu. Kato. What is next? Okay, are we done? Seems so. Okay. Se oli ihan mielenkiintoinen. Lauta! No, kato. Kiva. Magic,
Mihinkä? Helvettiin! Mä tippuin. Elikkä heti käyttöön tämä, mennäänkö ne vapauttaa noita ollenkaan. Ai tämä teki toisen tallennuksen tähän kohtaan. Kuoli. Olikos täällä sellainen... Mistä sai... Sellainen suihku? Ei. Suihku. Päivää. Täältä löytyy suihku. Panokset vähän... Rupii olemaan tiukilla. Jaa, tänne. I need to shoot that, okay. Oh God!